No niin, Samuli Piipponen tänään 4-3 voitto rankkareilla. Kommentit pelistä. Aloitettiin todella hyvin. Tultiin kyllä niinku erittäin hyvin sisään mun mielestä tähän peliin ja ei annettu kyllä kaverille yhtään mitään siinä. Ja pari erää pelattiin hyvin. Kolmannes vähän notkahti ja kaveri sai siitä sit muutaman maalin, mutta mun mielestä kuitenkin kokonaisuudessaan voittopeli luotiin tosi paljon paikkoja ja mun mielestä pelattiin aika hyvin. No tänään sullekin yksi maali tilille ja sulle täällä Lukossa annettu lempinimi Chris Pronger, niin siitä varmaan voi olla ihan, tai sitä voi varmaan pitää ihan kunniaosoituksena vai mitä itse näet? Se on kyllä, oli huikea pelaaja sen puoleen. Se on noita saarella juttuja noin, mutta otetaan vastaan, ihan hauska juttu. No hei, Lassilta nähtiin tänään aika isoja koppeja ja tärkeitä koppeja maalilla. Näin tuoreen sinikeltaisen pelaajan silmiin. Miltä tää Lukon maalivahtien pelaaminen näyttää? Aivan huikeet. Välillä ei oikein löydy sanoja edes, kun miettii, että molemmat, Osku ja Lassi, molemmat niin kuin aivan maailmanluokan maalivahteja. Ja siinä on niin kuin pakkinakin hieno pelaa sille, että pystyt luottaa ihan täysin maalivahtipeliin. Ei siis. Kaikki toimii. On mailapelit on kunnossa ja kiekot jää ja ei tule ripareita. Hienoa, aivan loistava pelaamista. No nyt on kaksi perättäistä voittoa alla ja kolmatta nyt sitten lähdetään jahtaamaan Ässien kustannuksella torstaina. Minkälaista paikallispeliä nyt tämän illan perusteella odottaa? No, kaikkihan me ollaan tarvittu voittaa tällä kaudella, että varmaan sama rataa jatketaan ilman muuta. Kaveri nyt tietysti yrittää parhaansa, mutta meidän laatu riittää. Me ollaan paljon parempi joukkue kuitenkin, niin kyllä mä uskon, että 3 pistettä voitetaan.